Moikka! Mä rukoilen ihan ensi taas tässä, että pyhä henki johdattaa kaiken. Pyhä henki johdata sää. Johdata kaikki, mitä mä puhun. Isää. Anna tämän videon Jeesuksen veren suoja. Anna mun ylle Jeesuksen veren suoja. Anna kaikkien niiden ylle, Isä Jeesuksen veren suoja, jotka katsoo tämän video. Viettää video oikein ihmisille oikea aikaa. Isää. Anna meille toivo takaisin. Anna meille kaikki, mitä meille kuuluu. Kaikki, mitä sä halutaan, tai antaa Jeesuksen nimessä. Aamen. Jees, tota, mä tulin nyt tarkoituksella tähän kohtaan istumaan, kun tuossa näkyy takana toi ää, ovi. Ja se on itse asiassa, sehän on nyt niinku rahoilla. Ja sitten siinä on vähän niinku tommoset, voisi ajatella, että noin on myös niinku jouluvalot. Ja mä tulin just ulkoa ja mun piti kuvata tämä video ensin ulko, mutta kun siellä oli niin vähän valoa, niin siellä oli tosi hankala kuvata. Ni, niin, niin mä ajattelin, että mä nyt tässä kuvaan tässä sisällä, mutta mä jätin vielä mun ulkotakin päälle, koska mä oon nyt pukeutunut niin kuin kokonaan punaisiin. Mulla on punainen niin kuin paita ja takki ja on housutkin, vaikka ne nyt ei näy ja et mulla on hirveän semmoset jouluset vaatteet ja niin kuin joulunpunaiset vaatteet. Ja, ja itse asiassa mä tein oikeastaan, äh, puhuin tästä myöskin mun, mun tätä edellä videolla, mikä oli englanniksi. Et mä uskon, että mä oon nyt niinku semmoinen viestin viejä jolle, jollekin tai joillekin ihmisille, että et muistutuksena siitä, että sun joulu on tulossa, että sun joulu on tulossa. Ja, ja tota, myöskin itselleni olen myöskin muistutuksena tästä samasta asiasta, että meillä tulee vielä se joulu, minkä Jumala on meille luvannut. Ja mä en puhu tästä meidän luonnollisesta joulusta nyt, mikä on tulos joka tapauksessa tästä parin kuukauden päästä, vaan, vaan siitä joulusta, minkä Jumala on meille luvannut. Ja mä uskon, että et, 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 jos tää on sulle tämä sana, niin sä tiedät, mitä se tarkoittaa. Että mitä sä oot odottanut, jotakin, mitä Jumala on sun luvannut, jotakin isoja lahjoja tai pieniä lahjoja, mutta kuitenkin sä oot odottanut sitä sun joulua, niin kuin lapset odottaa. Ja, ja tota... Ää, sitten toinen asia, mistä mä haluan niin puhua, niin, niin tota, mä katsoin sellaista TV-sarjaa ja se oli aika puhutteleva. Siinä oli tällainen nuori tyttö, noin parikymppinen, ja hän oli oikein semmoinen kiltin tytön ja Hän oli aina semmoinen oikein lukutoukka ja hän rakasti kirjoja ja opiskeluja. Ja, ja hän oli sitten edennyt sitten, tota, onko nyt sitten vastaava, kun niin kuin Suomessa olisi joku yliopisto, niin hän oli vai, vai kyllä taitaa olla jo, että oli niinku päässyt yliopistoon. ja, ja tota, hän oli siellä aloittanut opiskelun ja, ja tota, no, niin kaikki niinku, meni niinku, tavallaan, hänellä oli niin semmoinen uljas päämäärä, kun hänestä piti tulla toimittaja, journal, journalisti. Ja tota, noin, niin hän, hän sillä silmällä valitsi niitä kursseja sieltä yliopistosta. Ja hän oli siis just oikein niin, kuin, oikein, niin, kuin, niin tunnollinen ja ahkera. Ja, ja, ja oikeastaan enemmän vaan luki siellä, ää, kun, kun sit taas ehkä muut nuoret halusi juhlia ja muuta. Niin hän, hän oli niin semmoinen. Ja, ja sitten tota, hän oli vähän aikaa, kun tietenkin hän sitten tässä matkan varrella, niin hän pääsi esimerkiksi yhteen lehteen niin semmoiseksi toimittajaharjoittelijaksi. Ja, ja tarvittiin vain niin sellainen, että sen lehden ikään kuin se omistaja tai se pomo tai se, joka oli ikään kuin hänelle, hänelle sit esimiesasemassa, niin se, se tota, antoi hänelle, tälle tytölle, niin semmoista tosi kovaa kritiikkiä, palautetta. Ja niin siinä lopuksi, harjoittelu lopuksi, se sanoi, että, että hänen mielestä, että hän haluaa niin sanoa sun totuuden, että hän ei kaunistele mitään. Että tota, äh, tämä, joka antoi palautteen, niin hän oli tämmöinen vanhempi mies, jo ehkä joku keski-ikäinen, äh, kova konkari, semmonen lehti äh, äh, lehtimaailman tämmöinen kingi, semmonen, että jonka, jota, ehkä jo, jonka mielipiteen kaikki arvosti. Ja tämä tyttö tietysti kanssa, kun hän oli nuori, hän oli vasta parikymppinen, niin hän hän niin kuin katsoi tosi korkealle ja arvosti, arvosti tämän mielipidettä. Hän, hän odotti, tämä tyttö tietysti, niin kuin hän oli tehnyt parhaansa, hän oli tosi hyvä siinä työssään myöskin, niin, niin hän odotti niin kuin sellaista tietenkin niin kuin positiivista palautetta. Mutta sitten sieltä tulikin niin kuin yllättäen täysin toisenlainen palaute, ja, ja se, tämä, hänen, tämä pomo tai tämä lehtimies sanoi, että hänen mielestään niin että no joo, että sä oot ihan hyvä tässä, mutta hänen mielestään susta ei ole tähän. Että jos hän, hän, on ymmärtänyt, että sä haluat tämmöiseksi äh, matkustelevaksi toimittajaksi, niin hänen mielestään sus ei ole sitä, mitä siihen vaaditaan. Että sus ei ole niinku sellaista, äh, hän, hän tarkoitti, että sellaista aggressiivisuutta ja sellaista, että ikään kuin Ää, mitä toimittajalta vaaditaan, että menee niinku, jutun perässä, tekee melkein mitä vaan saadakseen jonkun jutun. Et ikään kuin, että tyttö oli niinku, liian kiltti. Hänellä oli kyllä älyä ja taitoja, mutta ei jotakin sellaista sitä, mitä, mitä niinku, tarvittiin. Et, et, näin. Ja se oli niin kova isku tälle tytölle, että tota, jotenkin hänen koko maailma romahti sen jälkeen. Ja hän. hän, hän tota, noin, ää, hänestä tuli niinku ihan, kun, ku, ku tämä on semmoinen TV-sarja, tässä on monta kautta, ja mä olen, mä olen, seurannut tätä nyt monta kautta, niin, niin, niin yhtäkkiä ikään kuin tästä tytöstä tuli täysin niinku semmoinen tunnistamaton. Semmoinen, niin kuin hänestä olisi tullut eri henkilö tämän jälkeen. Tämä oli joku semmoinen käännekohta hänen elämässä. Ja tota, hän alkoi tota seurustella semmoisen rikkaan pojan kanssa, ja joka, joka, jatkuvasti ei tehnyt muuta kuin juhlia, tavallaan tuhlasvaa vaan, aikaansa, joka ei välittänyt siitä, mitä teki. Ja ikään kuin se poika veti sitten tämän tytönkin, kun he seurusteli, niin veti sinne samaan maailmaan, niin kuin sinne semmoisten rikkaiden, tämmöisten ne, ne, oli just tämmöisiä rikkaita opiskelijoita, rikkaita nuoria, jo, joilla oli paljon rahaa, jotka jolle ei ollut niin kuin, mitään ongelman häivääkään omassa elämässä. Siis siellä ei tarvinnut niin taistella mistään, koska oli rahaa tehdä niin kuin, mitä vaan. Eli itse asiassa nämä nuoret, niin ne vaan sitten juhli keskenään ja ne vaan tappo aikaa ja ne yritti vaan keksiä mitä erikoisempia tapoja juhlia tai juhlien aiheita tai jotakin. Ja itse asiassa tästä näkyy niin se on aika säälittävää katsoa tätä, niin... Koska tuota, se oli niin, kuin niin kaukaa, tämän nuoren tytön maailmasta, kun hän oli elänyt sellaista suojattua pikkukylän elämää, missä oli aitoja ihmisiä ja hän hänen oli hyvin läheiset välit äitinsä ja ja, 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 hänellä oli ystäviä. Ja ne oli sellaisia tavallisia, kovaa työtä tekeviä, ahkeri ihmisiä. Niin se oli niin kuin tämä maailma, ikään kuin, mihin hän ajelehti sitten, niin oli niin kuin täysin päinvastainen. Jotenkin hänen luonteensa vastainen. Mutta sitten kuitenkin mä koko ajan mä oon tässä ihmetellyt, kun tämä menee eteenpäin tämä sarja, niin miten tämä tyttö voi olla niin erilainen, että et milloin hän niin kuin, havahtuu. Mä koko ajan, niin että milloin hän se tajue, se, että et, et, se on niin, kuin, niin kaikki, niin kuin, mitä hän, miten hän toimii ja mitä hän puhuukin jopa ihmisten kanssa on niin päinvastasta, minkälainen hän on oikeasti mun mielestä. Ja tota, sitten niin tässä kohtaa sit, sit hän, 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 ajautui sellaiseen, että hän, ei niin kuin, äh, hän päätti, että ei hän mene sinne yliopistoonkaan enää takaisin, kun lukuvuosi alkoi. Hän jätti sinnekin menemät, että hän, että hän pitää niin kuin, tässä nyt vaan väliä sitten. Ja sitten hän rupesi niin jotain tämmöisten rikkaiden seurapiirirouvien äh, tavoin niin järjestämään vaan jotakin juhlia ja kutsuja ja mitä kaikkea kun hänellä oli, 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 oli tota rikkaat isovanhemmat ja he, he sit sitten, tai niinku antoivat hänen asua siellä luonaan. Ja sitten hänen meni välit poikki äitiinsä ja, ja he, he ei ollut edes puheväleissäkään. jotenkin niinku kaikki tämän nuoren tytön elämässä meni ihan niin ja, ja, sitten tota jossain kohtaa, sit kun monta kuukautta oli jo kulunut, niin nämä isovanhemmatkin heräsivät yhtäkkiä, että hyvänen aika, et että tämä tyttö, et heidän äh, tyttären tytär, niin on, on kulkemassa nyt ihan niinku väärää tietä. tämä on nyt väärä suunta. Että ikään kuin hekin niin siihen, että, so, et tyttö on menossa väärään suuntaan. Vaikka, vaikka oli niinku täysi-ikäinen ja näin, mutta ikään kuin nämä isovanhemmat eivät olleet tajunneet näin selkeästi. He olivat vain jotenkin rohkassu ja halunneet olla tukena, tukena sitten tämän tytön valinnoissa. Ja, ja tota, Tämä äiti oli nähnyt sen jo aikaisemmin, mutta sitten taas tämä äiti ajatteli, että hän nyt ei voi puuttua, että se on aikuinen tytäret, Sen tytön täytyy niin kuin itse hiffata että, ja tehdä ne omat päätökset oman elämänsä suhteen. Että hän ei voi niin kuin puuttua sitten. Ja tota niin Sitten tässä kohtaa, missä mä, mä se olen niin seurannut tätä sarjaa, niin, niin nämä tota, keskustelivat jo keskenään nämä, tämän tytön tietämättä, nämä isovanhemmat ja tämä tytön äiti, että miten he sais että onko mitään keinoja, että se saisi jotenkin edes huvelasti niin ujutettua sen, sen idean tämän tytön päähän, että se kuitenkin palaisi vielä opiskelemaan, että jotenkin, että miten se on niin kaiken niin hylännyt sen, että kun sillä oli sellainen, se oli semmoinen niin selkeä se päämäärä, että hänestä tulee se journalisti, toimittaja, ja, ja hänen elämä oli niin kun, tosi hyvässä kuosissa tavallaan, ja, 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 hän oli semmoinen kurinalainen ja hän, hänellä oli se päämäärä, hän tavoitteli sitä, hän oli menossa sitä kohden ja sitten yhtäkkiä hän ei niinku tavallaan hän alkoi ajelehtiä, hän ei, ei kauheasti enää välittänyt mistään ja hän vaan oli näiden juhlivien nuorten, rikkaiden nuorten seurassa. Ja, ja sitten se oli jännä, että kun mä olin koko ajan, että milloin tämä tyttö hiffaa nää, ja jotenkin tämä oli aika ahdistavaa niin kun katsoa hänen, miten hänen elää, niin tuntui, että menee niin tälle vaan niin alemmas ja vajoo alemas ja alemas, niin, niin, tota, no, niin, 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 piti, tarvittiin semmoinen äh, nuori, äh, toinen nuori, mutta oli poika, jonka kanssa tämä tyttö oli joskus seurustellut. Ja tämä poika oli semmoinen, että se oli just sieltä sielt hänen ikään kuin, hän oli tavannut sen sieltä kotikylässään. Ja tämä poika oli, oli, silloin aikanaan, kun, kun, he oli seurustellut, niin tämä tyttö oli vielä semmoinen heittomerkeis eli silleen sen kiltitytön elämää. Niin tämä poika oli ollut just semmoinen vähän niin kuin perheen mustalammas. Ja oli ollut semmoinen radikaali ja halunnut tehdä kaikkea hulluja. Ja, ja näin, Mutta se oli vielä pientä verrattuna siihen, minkälaisissa ympyröissä tämä, tämä tyttö niin kuin nykyään oli. Ja tota noin, niin tarvittiin ikään kuin se joku sieltä tämän, tämän tytön menneisyydestä, joka tiesi, että minkälainen tämä tyttö on ollut aikaisemmin. Ja se tuli käymään yhtäkkiä visiitille ja sitten he kävikin ilmi, että tämä poika olikin kunnostautunut ja oli kirjoittanut kirjan ja kaikki. Eli oli tehnyt jotakin semmoista, mitä ei kukaan olisi koskaan uskonut, että se poika tekisi, koska kaikki piti sitä, oli pitänyt aikanaan tätä poikaa semmoisena hunsvottina ja hulivilinä ja että siitä ei ole mihinkään ja, ja näin. Kun se oli niin semmoinen vastaan kaikki ihmisten äh, kontrolli ja neuvoja ja muita. Ja, mutta tarvittiin joku tämmöinen aito ihminen, joka niin kuin Tämä poika oli just semmoinen, että välillä se ei ollut aikoinaan, niin se ei puhunut mitään silloin, kun sen olisi pitänyt puhua. Mutta sitten taas, kun se puhuu, joskus kun se suuttuu ja näin, niin se sanoo niin, kuin niin suorat sanat. Et se oli pistänyt monta ihmistä aikanaan tässä sarjassakin, niin ikään kuin tavallaan ne oli ollut niin, niin semmoinen, jopa niin kuin inhorealistinen peili joillekin ihmisille. Et se ei pelännyt sitten niin sanoa todellakaan suoraan. Ja, ja et se ei kaunistelu siis mitään. Tarvittiin tämmöinen henkilö. Ja tämä tuli, kun nämä oli siis tosiaan kaikki tavallaan yrittänyt kaikkea tämä tytön äiti oli ajatellut, että no hän antaa sen tytön kulkea sitä omaa tietää, että kai se jossain kohtaa itse sitten havahtuu. Sitten tota noin, niin sen ystävät oli vähän niin kuin oli näitä ystäviä. Ja jotkut yritti sitä houkutella sinne, jotka jatko sitä opiskelua, etteikö se nyt tuu sinne. Ja jotkut sitä an, antoi sillä tilaa. Ja, ja, tota, ja isovanhemmat mietti kaikenlaisia heittomerkeissä että miten sen saisi niinku nakitettua uudelleen opiskelemaan. Ja, ja oikeastaan ei se ollut kunnolla niin kuin ehkä selittänyt edes tämä tyttö niin näille ihmisille, että, että mitä hänen, mitä oli tapahtunut. Ja se kaikki tosiaan se oli se, just se kun se tuli se isku, että kun hänelle sanottiin, että, että hänestä ei ole, että ikään kuin joku murskasi sen hänen elinikäisen unelmansa. Ja tota, mm, tämä poika sitten kun ilmestyi sieltä ikään kuin hänen menneisyydestä, niin se yhtäkkiä, se sano, se sano sille ihan suoraan. Se sanoi just kanssa suorat sanat. Se sano yhtäkkiä, niin kuin siinä tapahtui kaikenlaista, niin, mutta sitten tuli semmoinen ti ikävä tilanne ja näin ja jotain konflikteja ja muita ja tämän tytön poikaystävän kanssa ja muuten. Sitten se lopulta se sanoi se, tämä tää toinen, tämä sieltä menneisyydestä, tämä nuori poika, niin hän sanoi että sille tytölle, että et mitä sulla on tapahtunut? Et mitä sulla on tapahtunut? Et minkä takia? Mikä takia sä oot tällainen nykyään? Et, et se, että minkä hän, hän muistaa, niin ää, sä, sä opiskelit ja susta piti tulla toimittaja ja mitä kaikkea ja hän puhuu niinku siitä tytöstä, mikä se tyttö oli ollut aikaisemmin. Et mitä sulla on niinku tapahtunut? Tämä tyttö, niin, hän alkoi kaikkea selitellä, hän kierteli ja kaarteli, selitteli vaan siitä jotakin siitä poikaystävästä ja vallitsevista tila olosuhteista tilanteista. Ja tämä poika sanoi vaan, se meni kaiken, se ohitti kaiken, sen sanoi suoraan, että, että kysymys ei ole näistä ihmisistä ollenkaan. Kysymys ei ole näistä ihmisistä sun ympärillä. kysymys ei ole sun olosuhteista tai sun tilanteista. Hän sanoi, että kysymys on susta, että mitä sulla on tapahtunut, mitä sulle on tapahtunut. Et Se ymmärsi, se näki sen, se näki, että se, sillä tytöllä oli tapahtunut jotakin. Ja, ja tota, se tyttö haki vaan syytä siitä ulkopuolisesta maailmasta, ympäröivästä maailmasta, kaikkeen siihen, mitä hän elämässä tapahtui. Ja tota, no, niin, niin, mä en nyt en, mulla on vähän kesken tämä sarja, mutta mä oletan, että vaikutti siltä, mitä mä pystyn päättelemään, niin, niin, niin nimenomaan tämä poika oli se, jota tarvittiin. Ja sen suorat sanat oli ne, jotka pysäyttivät tämän tytön. Ja, ja mä uskon, että se ikään kuin yhtäkkiä se, ikään kuin se havahtui se tyttö ja se näki niin kuin sen totuuden. Se näki sen totuuden. Se näki ikään kuin sen valheellisen maailman, missä hän eli ja sen, sen, sen elämän ja semmoisen, että hän, hän, hän kulutti vaan aikaa, mutta hänellä ei enää ollut niin mitään semmoisia sitä päämäärää, mikä hänellä oli aikaisemmin ollut. Hän oli hylännyt sen unelmansakin ja, ja näin. Että ikään kuin ö, sen, sen, sen hänen... Lehti, se pomon sanat oli, oli saanut sen aikaa. Ja tota no, niin, muistaakseni se poika sanoi monen kertaan kanssa, että et, niin, et sä et ole oikeasti tällainen. Että sä et ole tällainen. Ja jotenkin mä, mä tästä nyt miettinyt, niin mä uskon, että tämä voi olla nyt jonkun tilanne. Tai joidenkin ihmisten tilanne. Ehkä sun tilanne. Että tota, sun elämässä on tapahtunut jotakin. Ää, ehkä joku sanoo, jotakin hirveetä sulle, ehkä joku murskas jonkun sun unelman tai ehkä montakin unelmaa ja, ja, ja tapahtui jotakin mikä sai sut luopumaan siitä unelmasta, mikä sul oli ja ehkä se unelma oli jopa semmoinen että Jumala oli sen antanut sulle, ehkä se liittyi asioihin, mitä Jumala on sun luvannut että hän tulee tekemään sun elämässä mutta kun sä et nähnyt mitään ja joku sanoo niin väärät sanat tai teki jotkut väärät teot niin, niin, ikään kuin ne murskassut. Ja, ja tota, sen jälkeen sä oot vaan niin ajelehtinut. Että sulle ei ole ollut enää niin kuin selkeää päämäärää tai tavoitetta. Eikä sillä oikeastaan ole merkitystä, että onko tässä kulunut nyt pitkä aika vai lyhyt aika. merkitys on vaan sillä, että missä sä oot nyt tällä hetkellä. Koska kun ihminen menettää sen päämäärän ja tavoitteen, mitä kohde hän on pyrkinyt, tai sen tarkoituksen, kun hän menettää sen tarkoituksen, niin siinä just käy helposti just näin, että tota, olen itsekin omassa elämässä kokenut, varmaan montakin kertaa, niin et, et ikään kuin ei välitä enää. Sitten ei välitä enää siitä, mitä tekee. Ei välitä niinkään siitä, mitä ajattelee, tai ei ehkä välitä siitä, että mitä sanoo. Eli lakkaa välittämästä, koska ei ole enää sitä jotakin tavoitetta tai unelmaa, mitä kohden pyrkii tai minkä takia olla kurinalainen tai mi mitä niin kuin tavoitella. Ja, ja tota noin, niin, ää, vihollinen tekee tätä koko ajan ja varmaan taas jälleen kerran nyt, nytkin, että se yrittää varastaa sen, ää, mikä, mikä toi sitä toivoa ja ilo elämään. Ja sitä ne unelmat, mitkä Jumala on meihin laittanut ja meille antanut, ja, ja ne asiat, mitä kohde me ollaan pyritty ja me ollaan kuljettu, mitä Jumala on sanonut, mitä hän tulee tekemään. Joillekin ehkä Jumala on ihan tarkalleen sanonut oikein niin kuin yksityiskohtiakin ja ajankohtiakin jopa, että milloin tulee tekemään jotakin tiettyjä asioita. Ja sitten tässä kohtaa niin vihollinen on päässyt niin kuin hyökkäämään jollakin tavalla meidän ajatusten kautta tai tilanteiden tai ihmisten sanojen kautta niin, että se on päässyt varastamaan sen meidän toivon ja tulevaisuuden ikään kuin se meidän päämäärän ja meidän unelman. Ja se on saanut meidät ikään kuin ajattelemaan, että meistä ei ole tähän. Se on saanut sut ajattelemaan, että susta ei ole tähän, että sä et pysty tähän, tai äh, sä oot väärä henkilö tähän Jumalan suunnitelmaan tai tähän unelmaan, tai sä et oot tarpeeksi hyvää tai jotenkin vaan sä oot täysin, täysin epäonnistunut. Ja siltä tavalla se on saanut varastettua sun toivon ja, ja motivaation. Ja, ja tota noin, niin, äh, mä haluan rukoilla nyt kaikkien tällaisten ihmisten puolesta. Jolloin on tämmöinen tilanne. Koska, koska kysymys on siitä, että se mikä sä et, jos sä oot just tämmöisessä tilanteessa, että sä niin ajelhedit, ja sä oot tehnyt asioita, mitä sä et koskaan uskonut, että sä tekisi, tekisit, tai, tai sä oot jotenkin semmoisen, äh, että sä, sä tunnut niin jop, ehkä jopa tosi vieraalta itse itsellesi. Niin tämä ei ole se, joka sä oot oikeasti. Mä haluan muistuttaa sua, että sä et ole oikeasti tällainen. Sä et ole oikeasti tällainen. Ja, ja, ja tota, sä oot harhautunut tavallaan siltä tieltä, missä sun kuuluisi mennä, tai siitä tavoitteesta, mitä kohden olit kulkemassa, mutta ei ole liian myöhäistä palata takaisin siihen oikealle tielle, ei ole liian myöhäistä muuttaa sun elämää. Sä voit heti vaikka tässä ja nyt palata takaisin siihen Jumalan suunnitelmaan ja silti tiellä, minkä Jumala on sun tarkoittanut. Ja, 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 just mä tarkoitan sitä, että paras tapa löytää se on kulkea joka päivä pyhän hengen johdatuksessa. rukoilla vaikka joka päivä, että pyhä henki johdata mua tänään, että mitä mun kuuluu tänään tehdä. Ne on aina sellaisia yksi askel kerrallaan. Yleensä ne ei ole mitään suuria asioita. Ne on pienistä asioista koostuu se suuri kokonaisuus. Mutta tärkeää on niinku se, että, tavallaan, että me ei menetetä sitä, meidän ikään kuin näkyä tai visiota tai sitä, että me nähdään, että mihin me ollaan menossa. Että tota, jos Jumala on luvannut sulle vaikka avioliiton, niin et että sä menetä sitä näkyä tai sitä unelmaa, sitä kuvaa edestäs, että sieltä on tulossa se, että, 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 että tavallaan se että asenne ratkaisee. Että ei ala niinku elää niin että no joo, no tuskinpa sitten tässä niinku koskaan mitään avioliittoa tulee, jos ei vieläkään ole tullut. Vaan ikään kuin, että, että sähän oot jo sulhanen tai sä oot jo se morsian, koska jos Jumala on luvannut sul avioliiton, niin, niin, niin sä voit, että et, et kohta, kohta päättyy se sun yksinoloaika, että ei sul paljonkaan enää aikaa välttämättä edes jäljellä. Et tota noin, niin, että tarkoitan aikaa jäljellä ennen kuin sä meet naimisiin, niin, tota, niin et ikään kuin kun sä käännät sen niin, niin sä voit, sä voit iloita jo etukäteen siitä, että mitä Jumala tulee tekemään. Tai jos Jumala on luvannut sun perheen tai ystäviä, niin, niin tavallaan, että niin kauan kuin vielä, nyt on mahdollisuus, jos saat yksin nyt tällä hetkellä, niin niin kauan kuin sulla on vielä mahdollisuus olla vaan yksin ja vaan Jumalan kanssa, koska voi olla, että sieltä tulee tosi paljon ystäviä, tai sit sun aika menee niin paljon niiden tulevien ystävien kanssa olemiseen, että sit sä et enää ehdi kauheasti olla yksin. Että tavallaan, niin kuin, et koska sit kun, sä, kun me ajatellaan niin kuin siitä näkökulmasta, että mitä Jumala tulee tekemään, mitä hän on meille luvannut, niin, tota, niin meillä on toivo. Ja, ja, ja me tiedetään, että meidän elämä tulee muuttua ja se on koko ajan muuttumassakin. Mutta sitten jos me aletaan katsoa, ikään kuin e, tuijottaa tätä vaikka meidän olosuhteita tällä hetkellä, tai sellaista, mitä vihollinen haluaisi, että me katsotaan, että ikään kuin, et, no niin, että e, tällä hetkellä ei vielä ole mikään muuttunut, niin, tota, niin me saatetaan ruveta niin ajattelemaan, että tällä tavalla, se jatkuu seuraavat 20 tai 30 vuotta, mikä ei pidä paikkaansa. Ja, ja, ja mä haluan muistuttaa, että jos Jumala on luvannut sen joulun, niin sekin tulee. Ja mä, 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 mä oon miettinyt tätä, kun, ää, kun, kun ää, viime joulun jälkeen, se oli mun mielestä hiukan viime joulun jälkeen, eli vuosit, kun oli joulu, niin tota, mä tein semmoisen videon, ne on mun vanhemmisvideoissa, sen nimi on Tupla Joulu. Ja mä tein myös englanninkielisen videon tästä aiheesta. Ja, ja Jumalahan puhuu mulle sen tupla joulupoksi, semmoisen konvehtipoksin kautta, missä luki. Niin kuin tupla ja sitten Christmas ja sitten varmaan box tai joku tällainen, koska se oli tämmöisiä näitä joulusuklaita, kun aina joulun aikaan myydään. Ja, ja Jumala puhuu mulle, ja mä muistan, kun Jumala käski mun tehdä siitä video, mä en olisi halunnut tehdä, kun mä ajattelin, että niin, että tota, itse asiassa mä sanon suoraan, mä ajattelin, että no niin, josta ei kuitenkaan tapahdukaan, ja sitten mä teen tästä tämmöisen videon, että ehkä se olisi ollut parempi, että mä pidän vaan omana tietona tämän, mutta sitten mä koin, että Jumala halusi, että mä teen siitä videon. Niin siitä on te todellakin nyt tehty sitten video, ja, ja Jumalahan puhui sillä videolla, kun mä tein sitä, että hän tulee e antamaan tuplajoulun. Koska mä olin osittain pettynyt mun viime jouluun, kun ei tapahtunut kaikkea, mitä mä olin pyytänyt Jumalalta, tai mä odotin, että Jumala tekee, niin ei tapahtunut. Niin, niin mun, mun ymmärryksen mukaan se tuplajoulu tarkoittaa sitä, että jotain täytyy tapahtua ennen kuin tulee tämä seuraava joulu että jotta se olisi tuplajoulu. Että et, jotta tulisi jotakin, niin kuin, koska nämä normijoulut, mitä meillä on kerran vuodessa, niin, niin, niin ikään kuin meillä kaikilla on ne samat joulut. Mutta jos Jumala antaa jotenkin ikään kuin tuplajoulun, niin mun mielestä se tarkoittaa, sitä ainakin mun ymmärrykselläni, Tarkoittaa sitä, että se toinen joulu on johonkin toiseen aikaan kuin, kuin, kuin varsinaisesti se joulukuun 24. tai 25. päivä. Tässä on nyt noin kaksi kuukautta aikaa siihen. Niin, tota noin, niin mä haluan muistuttaa vaan, ja, ja tota, et se, et mä en usko, että se oli sattumaa, et Jumala halusi, että mä teen silloin siitäkin videon. Et, et, et uskon, että se sana koski myös. Uskon, että se koski mua, mutta uskon, että se koski myöskin niin kuin joitakin ihmisiä. Ja, tota, ja, ja kannattaa tietysti pyytää Jumalat vahvistuksia. Mutta niin jos Jumala on luvannut sulle ikään kuin käyttänyt tätä symboliikkaa, että niin et hän antaa, niin että sun joulu tulee, niin se tulee. Se tulee, se on tulossa. Ja mä oon nyt pukeutunut tosiaan nyt näihin joulunpunaisiin vaatteisiinkin. Mä haluan muistuttaa, että meidän, meidän joulu on tulossa. Ja Jumala tekee sen, mitä hän on luvannut. Ja jos, me, jos, jos säkin oot nyt jossakin semmoisessa hämmennyksessä tai harhateilta ikään kuin, ikään kuin kadoksissa tai eksynyt sun elämässä tai jotenkin, että sä oot kadottanut selkeän päämäärän, niin niin tota, Jumala kutsuu, hän haluaa ohjata sinut takaisin, koska hän haluaa, että sä koet itse tärkeäksi ja merkitykselliseksi ja sun elämän tärkeäksi sellaiseksi, että, että sulla on joku tarkoitus ja päämäärä sun elämässä ja, ja on tavoitteita ja unelmia ja että hän haluaa antaa sinulle toivon takaisin ja sen innon ja, ja semmoisen päättäväisyyden ja luottamuksen myöskin niin siihen, että Jumala kantaa sua ja, ja vie sua niin kuin eteenpäin ja auttaa sua joka askeleella ja myöskin semmoisen luottamuksen omaan itseiskin hän halut antaa takaisin. Ja Jumala voi kääntää, jos sun on tullut jotakin tämmöisiä iskuja, vihollisen iskuja suoraan tai ihmisten kautta, niin, niin joku sanonut väärät sanat tai jotakin, niin Jumala voi voi kääntää sen kaiken sun paraksi, koska sit kun sä nouset tästä, niin sehän tarkoittaa sitä, että sus oli se, mitä vaadittiin. Että ikään kuin se, se, kääntyi semmoiseksi, että ikään kuin sinua koeteltiin, mutta sä selvisit, kun sä palasit takaisin siihen, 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 oikealle tielle, siihen sun tavoitteeseen ja päämäärään, minkä Jumala on sul tarkoittanut. Niin, tota, ää, niin sehän tarkoitti sitä, että sua ei voitu nujertaa eikä lannistaa. Ja, ja tota, että sä, sä palasit takaisin. Ja, ja eli, sinussa on se jokin, mitä tarvitaan. Mitä tähän tarvitaan. Sussa oli se ja sussa on se. Ja tota, noin, okei, ehkä mä vielä nopeasti rukoilen. Pyhä henki johda tässä. Ää, mä pyydän isää, että puhu meille jokaiselle. Mulle ja kaikille, jotka tämän katsoo ja keneltä sana on. Ja Herra, puhu meille siitä meidän todellisesta identiteetistä ja vahvista meidän tahtoa, Herra, hyvään. Ja Vahvista meidän tahtoa, Herra, jatkaa taisteluja, ja sitä, että me kuljettaisiin sun tiellä, Isää. Sitä päämäärää kohden, mitä sä oot meillä valinnut niitä unelmia kohden, mitä sä oot meillä antanut, Isää. Ja niitä tavoitteita ja asioita kohden, mitä sä oot meillä tarkoittanut, Isää. Herra, vie meidät, vaikuta meis. Herra, motivoi meidät, Jumala. Kiitos, että sä voit vaikuttaa meissä kaikissa, jotka ollaan, jos me ollaan jossakin väärässä paikassa tai väärässä seurassa tai väärällä tiellä, niin sä voit vaikuttaa isä meissä kaikissa niin semmoisen oikein semmoisen äh, inhon niitä vääriä asioita kohtaan ja semmoisen, että me kyllästytään herra sellaiseen ikään kuin semmoiseen ajan tuhlaamiseen ja sellaiseen merkityksettömään ajelehtimiseen, ja semmoiseen väärään, jossa tarkoittanut, isä, että me levätään, se on eri asia. Mutta mä tarkoitan sellaista, että, että jos me ollaan itsekin jo, niin että me ollaan mekin ikävystyneitä, ikävystyneitä, niin kiitos sisä tuossa uudelleen. Se tuli meidän elämään takaisin, ja se intoja, haluja, päättäväisyys. Ja ja, ja, vahvista meidän tahto, Isä, ja vaikuta, Isä, meistä tahto, meidän tekeminen, Isä, että sun tahto tapahtuu. Ohjaa meidän askeleet oikeaan suuntaan, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä, että me saadaan, jos me ollaan pudotettu joku juttu niin kuin kesken kaiken matkan varrella maahan, niin että me voidaan uudelleen, Herra, tarttua kiinni siihen, jos se on ikään kuin se aura, mitä me ollaan, jos me ollaan jotakin niinku auraa käytetty ja kynnetty maata tai mitä ollaankaan tehty, niin me voidaan uudelleen tarttua siihen, jos me ollaan isää irrotettu otteemme siitä kesken kaiken. De Auta, että vihollinen ei saa herra, herra, niinku, ö, ujutettu meitä mihinkään niinku, maailmaan eikä maailman niinku, sellaiseen he, hengen alle tai semmoiseen niinku, vääränlaiseen joutilaisuuteen ja sellaiseen, vaan herra, että et meillä meil voisi säilyä, herra, se oikeanlainen balanssi elämässä, että on, on sopivasti isää, on työtä ja sopivasti vapaa-aikaa ja sopivasti, herra, yksinoloa, sopivasti muita ihmisiä. Ja herra, että sä olet siellä paikalla myöskin meidän elämässä, kun sun kuuluisi olla isää. homas ado homasheer, isää. Herra, herra Tuussa, pyhä henki auttamaan meitä ja, ja laita se järjestykseen meidän kaikkien elämä ja laita sinne se tasapaino, Isä, jos se on jotenkin järkkynyt se meidän elämän tasapaino, niin Isä, laita Herra kaikki ikään kuin oikein kohdille meidän elämässä Isää. Jumala, Jumala ilmesty. Kiitos Isä, että sä oot et meille, kenellekään sä oot vihainen, sä et ole pettynyt Isää. Herra, sä haluut, Herra, sä rakastat ja sä tunnet myötätuntoa Isä meitä kohtaan. Isä, anna meidän tuntee sun rakkaus. Anna meidän tuntee sun lempeys, Isää. Ilmesty meille Herra. Ilmesty, Isä. Puhu meille tavalla ja toisella. Auta, avaa meidän sydämet ottaa vastaan, mitä sä haluat puhua. Avaa meidän, Herra, korvat kuulemaan. Silmät näkemään, Isää. Ja auta, että Herra, missä me ollaan uskottu ne vihollisen valheet. Se on väittänyt, että me ollaan jotakin sitä ja tätä ja jotakin kamalaa ja sitä ja näin ja noi. Niin herra, että me nähdään, että ei, että tämä ei ole se todellinen me, ketä me oikeasti olla. Että me ei oikeasti olla tällaisia. Me ollaan, vaan, me ollaan harhauduttu väärältä tielle. Mutta me ei oikeasti olla tällaisia. Herra, auta meitä olemaan se, miksi sä oot meidät luonut ja tarkoittanut, isä, se todellinen se, henkilö, ketä, saa sä oot tarkoittanut, isä, joka tuottaa, herra, sulle kunnia, isä. Santor elämällään ja tekemisillä sanoilla ja teoilla. Redoshes, arkador, embesantos. Kiitos, isä. Kiitos, isä. Sä pystyt, isä, motivoimaan meidät, herra, tekemään oikein ja Jatkamaan oikealle tielle ja tavoittelemaan, Herra, kulkemaan kohti sitä päämäärää, minkä, mitä saat asettanut sinne. Ja Jumala, Herra, nopeuta näitä ää, meidän odotusaikoja ja juttuja, niin ettei tarvitsisi Herra, enää pitkään kulkeessa näet, että monet meistä on tosi väsynyt eikä jaksaisi enää ja on monesti jo kaatunut, eikä enää jaksaisi edes nousta ylöskään. Niin Isä, mä pyydän, että lähetä uusi voima ja nosta meidät ylös, Isä, uudelleen ja houkuttele meidät taas jatkamaan Isä matkaa. Ja kiitos Isä, että meidän ei tarvitse jaksaa kuin aina yksi päivämatka kerrallaan. Meidän ei tarvitse vielä jaksaa huomista, kun riittää, että me jaksetaan tämä päivä. Isä, ja tämän päivän haasteet ja tämän päivän jutut, Isä. Anna ilo takaisin meidän jokaiseen päivään ja meidän elämään. Anna ilo, Herra. Anna onnistumisiin. Anna huumori Isä. Anna päättäväisyys Isä. Anna onnistumisi, Isä. Anna, Herra, se, sitä, mitä me tarvitaan, Isä. Sä tiedät, Isä. Anna me jokaisen Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, okei. Okay. Muistakaa koetella tietysti kaikkia. Ja tota noin, niin, niin olkaa siunatut. Ja ehkä tässä on nyt tosiaan se, ää, tässä kohtaa ehkä tämä video ää, on niin kuin ikään kuin semmoinen raolaan oleva ovi johonkin, mihin jonkun kuuluu, kuuluu tota, astuu tai ehkä, ehkä just, niin kuin, just sille oikealle tielle takaisin. Ehkä tässä oli nyt se semmoinen yksi ovi. Ja, ja, siellä on tosiaan ikään kuin heittomerkeissä jouluvalot muistut, muistuttamassa myöskin, että joulu, jouluki on tulossa. Että siellä on myös se joulu, mitä sä oot odottanut. Ole siunattu!